ota tuolta vihannesta mitä haluat. Vai tätä ihan alhaalta? Niin. Tuolla on tomaattia, tuossa on salaattia, porkkana. Laita käsi sinne alemmas. Siinä on kurkkua, tomaattia. Otaks mä porkkanapussin? Jos mä tekään jo porkkanaa, niin ota. Mä itse tehdä ruokani. Niinku. Mitä sä ajattelit? Että mä itse haluaisin tehdä mun ruokani niin kuin kasviksista. Tää laitetaan kasvispuoleen itse, jos joku auttaistaa pikkasen. Mä haluaisin silppuus. Sä voisit niin kuoria porkkana, jos mä en ottaa porkkanaa. Joo. Anna se mun helpommin. Jolla on mun helpommin. Sitten niin tähtää, että ne menis tuonne pussiin. Hyvältä